tänään opetetaan kylväjäverkauksesta. Otsikko on kutsuttu kylväjäksi. Ja tossa on tuommoista, mitä nähdään sitten elokuussa, niin musta se valmis on. Mutta lähdetään. Seuraava. Joo. Luetaan toi alkuosa, eli Matteuksen evankeliumista, luvusta 13, 1-9. Samana päivänä Jeesus lähti ulos, meni järven rantaan ja istuutui. Hänen luokseen tuli niin paljon ihmisiä, että hän oli mentävä veneeseen. Hän istui veneessä ja väkijoukko oli rannalla. Jeesus selitti heille monia asioita vertausten avulla. Hän sanoi, mies lähti kylvämään. Kun hän heitteli siemeniä maahan, osa niistä päätyi tien viemeen. Sitten linnut tulivat ja söivät ne. Osa siemenistä päätyi kallioiseen paikkaan, jossa maata ei ollut paljon. Niinpä vilja alkoi kasvaa saman tien, koska muuta perus oli hukuttu. Vilja jäi kuitenkin juurettomaksi ja paahtui kuivaksi auennut noustua. Osa siemenistä päätyi piikkipensaakkoon ja pensaat kasvoivat ja tukahduttivat viljaa. Mutta loput siemenet päätyivät hyvään maahan ja antoivat satoa 160 tai 30 jykää. Kuunnelkaa, jossa teillä on korjattu. Mä oon itse kasvanut maalaisviljössä vuodet 5-16 vuoteen. Mä asuin Heiniön pienessä kylässä Yläneellä, joka on nykyään koko Pölykylään. Ja toi, näihin aikoihin isä oli hyvin kiireinen. Hän oli silloin maanviljelijä, kylvökoneet laitettiin valmiiksi, lähdettiin pelloille. Mutta mulle itselle oli suosikkipuuhaa se, kun kylvettiin perunaa. Oltiin semmoisessa kylvätäkoneessa ja nopeasti laitettiin metallikoukkuun menemään siemenperunaa. Se on jäänyt mieleen, se on semmoista niin lemmikuuhaa, että vähän jotain kylvämiskokemusta sieltä lapsuudesta. Jeesus käytti paljon vertauksia ja kertomuksia. Ne oli se kieli, mitä sen ajan ihmiset ymmärsi. Ja nyt kun tullaan tähän aikaan, niin huomataan, että jälleen me tykätään elokuvista, hyvistä kertomuksista. Tuntuu, että tämän ajan ihmiset ymmärtää myös hyvin kertomuksen kieltä. Me mietitään vaikka kappaleita, hyviä biisejä. Monesti se on hyvä tarina, joka koskettaa. Ne puhuu sydämeen. Taivasten valtakunta tai Jumalan valtakunta on se, mistä Jeesus selitti. Hän selitti monesti opetuslapsille nämä asiat. Ja hän myös avasi ne myöhemmin, mikä me läpi nämä neljä maaperää. Jos ajatellaan sitä, että isän poikana Jeesus halusi opettaa vain sitä, mikä oli tarkoitus muuttaa ihmisten sydämet. Ja kylväminen on tosi loistava kielikuva siitä. Sitten samalla tavalla, kun ihmisessäkin, jos ajatellaan hedelmöityneen punasolu, siinä on kaikki siinä, mitä uudessa ihmisessä tarvitaan, pakattuna todella pieneen muotoon. Niin samalla tavalla ajatellaan se, isän Jumalan siemenestä, poika saa synnyttää meissä uskon. Siinäkin pienessä siemenessä, siinä on jo kaikki se, mikä tulee kerran todeksi. Me saadaan ottaa Jeesus vastaan pelastajana. Tämä kylväjävertausosa viittää opetuskokonaisuutta Matteuksen evankeliumissa, jotka vastaa viittä Mooseksen kirjaa. Jeesus oli lain ja profetian täyttymys. Sitten lähdetään seuraava kohdalla. Eri maaperät tuolla minusta katsottuna oikealla yläkulmassa, teistä katsottu vasemmalla, on tuo ensimmäinen maaperä, tien oheen kylvetty siemen, teflon sydän. Kuulkaa siis, mitä vertaus kylväjästä tarkoittaa. Aina kun joku kuulee sanoman valtakunnasta eikä ymmärrä sitä, tulee paholainen ja sietkaa sen, mitä sydämeen kylvetty. Tämä tarkoittaa tien viereen kylvetty siemen. Varsin yleinen tilanne. Jos ajatellaan tänäkin päivänä tai aikaisemminkin, me kuullaan paljon opetusta, kuullaan Jumalan sanaa, mutta se tulee toisesta korvasta sisään ja ne toisesta korvasta ulos. Ja samalla tavalla kuin teflon pannu, sekin niin kuin hylkii, että se ei ota siihen kiinni. Se ei pääse meidän sisälle. Monesta ajatellaan, että koskee vain niitä ihmisiä, jotka ei vielä tunne Jeesusta pelastajana. Mutta valitettavasti se koskee myös meitä, jotka on opittu jo tuntemaan. Me helposti ajatellaan, että sen vanha asia on kuultu nämä. Me kuultiin ne jo pyhäkoulussa, me kuultiin ne rippikoululeirissä, me kuultiin ne messussa. Me ollaan jotenkin silleen, että niin tuntuu, että mä en pysty ottamaan niin uutta vastaan. Mutta Jumala on uutta luova Jumala. Ja uskon, että
monissa asioissa, kuten tässä kylväjävertauksessakin, niin on jotain semmoista, että hän voi avata sitä uudella tavalla. Kenties tänään. Se on pieni lupaus, että voisi miettiä sitä joka uudelta kannalta. Paholainen tosiaan on rosvo. Hän on niin kuin maantien rosvo. Hän ottaa ne siemenet pois. Kun ei ole juurta, ei ole mitään selviytymismahdollisuutta. Jos ajatellaan Raamatusta hyvä esimerkkiä tästä, niin Paara. Silloin kun Mooses oli vapauttamassa Israelin kansaa, niin monta kertaa sieltä tapahtui valtavia ihmeitä. Niili muuttui vereksi, tuli sammakoita, tuli pimeyttä, lopulta esikoispojat kuoli. Ja siinä kohtaa hän päästi menemään. Mutta kuitenkin, aina uudestaan kun he tuli sinne, hän paadutti ensin itsensä, mutta lopulta kerrotaan, että Jumala paadutti sen sydämen. Niin se on meilläkin. Mä uskon, että sieltä aivan pienestä lapsesta, mihin asti me sitten eletään, niin eletäänkö vanhuuteen vai kun ollaan siinä välissä, niin me kaikilla on mahdollisuus ottaa vastaan Jeesus meidän elämän Herranä pelastajana. Ja ottaa vastaan uutta sanaa. Mutta jossain kohtaa se voi olla se niin kuin männyn vaara, se voi tulla niin kovaksi se pinta, että siitä ei enää läpäise mikään. Mutta aivan loppuun asti Jumala on mahdollisuus murtaa siihen kovaan pintaan se reikä, josta se rakkaus pääsee siihen sisään. Ja se onkin tosiaan se lääke, rakkaus, Jumalan rakkaus, joka pystyy niin kuin muuttamaan tämän kaikkein kovimmat maaperän huomansa uudeksi. Pakkonen alhaalla, kalliolla kylvetty, sitoutumattomme pelomassuja. Kalliolla kylvetty siemen taas tarkoittaa sitä, että ihminen kuulee sanoman, ottaa sen heti vastaan mielihyvin. Se ei kuitenkaan juuru häneen, vaan jää tilapäiseksi. Kun häntä alkaa painota sanoman tähden, hän joutuu ahtaalle. Muuttuu sanomaan hänelle vastenmieliseksi. Tämä on uuteen 22 käännöksessä. Mielenkiintoinen vastenmieliseksi. Kallio on tosi kova. Harvat kasvit pystyy laittamaan juuret sen kallion läpi. Jotkut puut pystyy siihen, mutta hennomat kasvit. Sitten kun tulee kuivuus tai muuten, ne kuihtuu. Tämmöisiä ihmisiä on itse asiassa Billy Grahamin yksi ystävä evankelista silloin aikanaan. Hän oli suositumpi kuin Billy Graham evankelistana, mutta sitten jossain vaiheessa hän luopui uskosta. Suomessa yksi gospelmuusikko. Joensuun Mikko, ainakin on tämmöinen, hän on julkisesti siitä kertonut. Näitä on muita. Mäkin tunnen lähipiirissä tämmöisen. En nyt sano nimeä. Mutta toi... Ja pistää meidät siihen paikalle miettimään, miksi näin tapahtuu. Miksi on se, että näin ei ole päässyt kasvamaan. Mä luulen, että yksi vastaus on siihen, kun mietin tästä lähipiiristä tai ihmistä. Niin monesti nämä, niillä ei ole semmoista seurakuntayhteyttä. Monesti on noin tuntuu, että Raamattu on jäänyt pölyttymään sinne nurkkaan ja muuta. Mutta kuten tiedetään, niin heitä meistä on Jumala on se uskollinen. Ja lopultahan se niinkin on kuitenkin, että Jumala pitää kuitenkin kiinni ja loppuun asti. Mutta silti hän tuntee meidän sydämen ja tuntee sen tilan. Ja hän haluaisi, että ne juuret menis sinne syvemmään. Ne saisi juurtua sinne syvään asti, mistä ne saa ottaa sitä ravintoa. Se saa kukoistaa ja Pietari ennen ylösnousemusta oli täällä. Hetkessä hän sanoi, että Messias, elävä Jumalan poika. Toisessa hetkessä taas esityisi kuolla Jeesus on saatana väistyy Pietari. Hän oli omassa voimassa ja omassa innossa. Mutta, kuten tiedätte, hän kielsi Jeesuksen kolmesti. Mutta hän sai uuden mahdollisuuden. Ylösnousemuksen jälkeen rakastettuna. Hän sai palata takaisin. Se on suurta varmaa, että saa palata takaisin. Siltä tuhlaajapoikalta reissulta. Ja kokea, että se maaperä saa muuttua. Ja kun Pietarista puhutaan kalliina, niin tässä kohtaa se on positiivinen kallio. Kallioille kiekkorakentaa. Lääke siis tähän, että vahvistuminen Kristus-identiteetissä varmaa perusta. Olenko minä? Vihallinen ja riippumuksen taipuva sydän. Pikkipensaisiin kylvetty siemen tarkoittaa tätä. Ihminen tulee sanomaan, mutta maalliset huolet ja rikkauden koukutukset tukahduttavat sen.
tällä ihmeellisiä hedelmiä. Tukahduttava elementti. Yksi intialainen nainen, tiedätte, niin Intiassa kristittyjä vainotaan tosi paljon. Hän on itse siellä 3 kertaa, niin siellä voi käydä niin, että tulee pahoinpidellyksi, kun puhutaan, voi jopa kuolla marttyyri tulemaan. Ja kun hän meni Amerikkaan, niin hän koki, että siellä oli sellainen niin kuin unilauta, joka niin kuin nukutti pikkuhiljaa. Ja sitten hän ajattelee, että olisi parempi palata takaisin sinne Intiaan, missä ei tiedä, niin kuin, että selviikö hengestä, mutta siellä on elossa. Siellä saa kertoa, siellä saa kylvää, vaikka siinä on kova hinta. Mutta jos ajattelee tätä nukuttavaa vaikutusta, joka pikkuhiljaa laittaa uneen, niin hän mieluummin valitsee tämän, missä on elossa, mutta vaarassa. Tämä on aika yleinen. Omassakin elämässäni monesti on ollut tässä vaiheessa. Tosi monesti. Työ, harrastukset, ihmissuhteet, muu. Ja sitä teki taas salakavalla. Jotenkin sitä ajattelin, että joo, kyllä mä käyn tässä. Mutta sitten pikkuhiljaa sydän voi mennä kauemmaksi. Raamatun henkilöstö Salomo oli tämmöinen. Hän sai viisauden. Kuten tiedetään, niin hänellä oli 700 vaimoa ja lukuisia sivuvaimoja. Ja ne tajutti hänen sydämensä palvelemaan epäjumalia. Ja loppuvaiheessa hän ei enää palvelu puhtaalla sydämellä Jumalaa. Meillä nykyään se meidän helpoin epäjumala löytyy sieltä taskusta. Tähän ei tarvitse enempää mennä, mutta tiedätte, niin sieltä on päässyt ihan minne vaan, joka eksyttää meidän sydämet digiauki. Se on hienoa, että tässä kirkossa on tuo kokoushuone. Mä näen, että se on yksi semmoinen hieno lääke siihen keskittyä Herran läsnäolo ja rukoilla hänen tahtoaan tähän kaupunkiin, se, että ihmiset saa pelastua. Ja mulle tähän ihalliseen sydämeen kerron yhden esimerkin, mikä tuli nuorempana. Oli iso haaste, mä kamppailin tunteiden kanssa aika pahasti. Tunteet vei silleen laidasta laitaan ja tuntui, että ne oli vähän niin kuin semmoinen niin kuin hevonen tai pystyn niin kuin pitämään niin kuin kurissa. Ja sitten Jumala näytti, että mulla oli just haasteella tietynlaiset kappaleet, jotka niin kuin saa tunteet vahvasti nousemaan, niin mä tuhosin 200 CD-levyä, pistin kaikki kappaleiksi. Se oli mun epäjumala siinä kohtaa. Myöhemmin mä astanut näitä levyjä uudestaan. Mä koen, että siinä kohtaa se oli mun Jumalassa semmoinen este mun ja Jeesuksen välillä, että täytyy tehdä se. Ja mä nyt kehotan sitä itse samalla tavalla. Mullakin meillä on ne omat jutut, mitkä voi tulla tähän eteen, mitkä on orjatappuna, mitkä pitää polttaa ja raivata. Sitten, hyvä maa tuottaa sadella hedelmää. Jos mä ajattelin niin kuin ne nykyaikana, miten voisi puhua tästä kylmämisestä, niin tulee mieleen sellainen elokuva, Inception, Christopher Nolanin elokuva. Se on ainakin meille millenialeille ja nuoremmille. Elokuva, niin siinä on kysymys siitä, että kylvetään tänne ajatuksiin. Että lyhyesti sanottuna, että päähenkilö oli ollut, tai itse niitä piti auttaa yhtä henkilöä silleen, että se saisi hyvän viimeisen muiston isästään. Sillä oli aika ikävä muisto puolivuoteen, mitä tapahtuu. Niin halusi kylvää sinne hänen ajatuksen positiivisen muiston. Mä en nyt spoilaan tai kerro enempää, mitä siinä tapahtuu. Mutta samalla tavalla, ne mitä tulee meille tänne, ne lopulta kasvaa ja vaikuttaa. Ne voi kasvaa katkeruuden ja vihasiemeltä, tai ne voi kasvaa rauhan ja rakkauden hengenhedelmää, hyyden siemeltä. Et sinänsä se ei ole sama asia, mitä tänne tulee ja mitä me otetaan vastaan, vaan sillä on tosi iso merkitys. Nyt ei puhuta vaan semmoisesta, että on niinku pikavoittoja, kun mennään tuonne kadulle ja sitten vaan, että hei, uskotko Jeesukseen, uskotko, tänään tuli 10 uskoon, vaan kysymys on semmoisesta, mikä tuottaa kestävää hedelmää? Puhutaan opetuslasten tekemisestä, Jumalan perheeseen kasvamisesta, hengellisestä vanhemmuudesta, kukoistavasta seurakunnasta. Ja tai joukkuelaji. Tänä vuonna on jalkapallon EM-kisat jälleen. Mä tiedän, että moni on kisakatsannut siellä. Ja siitä se on kysymyskin, että annetaan Jeesuksen olla se meidän kapteeni. Ja me tiedetään, että lopulta siinä on voitto tulossa. Yhdessä kylvämään, yhdessä meidät on lähetetty tähän tehtävään. Meillä on yhdessä annettu se missio. Sveitsi on semmoinen, jossa maaperä on erityisen hyvää, koska siellä on kastematoja paljon. Sen takia sieltä tulee
maailman parasta suklaa, ainakin monien mielestä. Suomessa on kyllä Vatsari sinne tosi hyvä. Mutta hyvä maaperä, sitä on muu. Johannes, Jeesuksen rakas opetuslapsi, joka identifioi itsensä siksi, on hyvä esimerkki hyvästä maaperästä. Jos ajatellaan hänen evankeliumin, se on itselle kaikkein rakkain olohan se, miten Johanneksen evankeliumissa kuvataan isän ja pojan suhdetta, on tosi läheinen ja kuvastaa myös sitä, että Johannes mallittaa meille sitä läheistä jumalaisuutta. Ajattelen näin, että hyvässä maaperässä saa kukoistaa ja siellä saa omalla tavallaan olla se. Meitä ei puristeta mihinkään muottiin, vaan Jumala on armahtava, rakastava isä, että kukin saadaan elää siinä omalla tavallaan. Sitten se on. Sitten kutsuttu kylmämään, kun te heitettiin tuolta, niin eletään Jeesuksen arvostamista. Loppupeleissä tässä, oli missä tahansa maassa maaperässä, muistuttaa siitä, että tämä on Jeesuksesta kiinni. Nöyrän anteeksiantava mieli, pyhien yhteys. Kylvetään siemeni, jotka tulee elämän puusta. Elämän puu on ristin puu. Elämän puu on sellainen puu, jossa Jeesus, en enää elä minä, vaan Kristus, myös Jeesus vaikuttaa niin tekoja. Itsessämme me ei saada mitään aikaa, edes ristittyä mitään hyvää. Ollaan yhteyden sillä rakentajien kaikkien ihmisten väliin. Sitten pieniä työkaluja, mitä tulee videoksi, voidaan heittää tämän myöhemmin. Mikä olikin se puolelle? Mikä on itsellä luontavin tapa voi Jumalasta? Vai onko se hiljaisuus? Sitä voi miettiä. Rakastaa ja palvele, rukoile ja siitä. Ole valmis kertomaan, millainen toivos on kysytä. Seuraa aikaa tarkoitti hienostavia juttuihin, muun Jesus Revelation elokuvan. Toimi yhdessä seurakuntasi omien seurakuntalaisten kanssa. Liity yhteiseen missioon, tästä oli merkitysmissioon tulossa syksyllä. Sitten vielä luen tähän loppuun tänne päivän kokoukseen. Te sanotte, vielä on 4 kuukautta sanonkorjuuseen, mutta minä sanon teille, katsokaa ympärilläni, niin näette, että viljan pelloilla on jo valmista leikattavaksi. Joka tämän sanon korjaa, saa palkkia. Hänen satonsa on ikuinen elämä. Ylväjä ja sanokorja saa iloita yhdessä. Tässä toteutuu vanha sanonta, jonka mukaan toinen on ylväjä ja toinen leikkaus. Kiitos Jeesus siitä, että meidät jokaiset on kutsuttu ylväjäksi. Sä näet, millainen meidän sydämen maaperä. Mä rukoilen tässä hetkessä, sä voisit pehmittää meidän sydämessäni kovin paikoille. Että meidän maaperä olisi vastaanottamaan tässäkin ottamaan sun sanaa. Ja toisaalta, että sä antaisit rohkeuden meille kylmää sitä evankeliumia, kertoa hyvästä rakastavasta Jumalasta, joka tahtoo ottaa jokaisen yhteyteensä. Kiitos siitä, että sä oot armollinen, aina rakastava, uskollinen Jumala.